Olen Juha, Keho-Apin perustaja. Kehonhuolto ja palautuminen, ne ei todellakaan ole ollut mulle tuttuja elämässä. Mä oon halunnut vetää ihan kaikki täysillä ja nauttia elämästä ja ollut erityisen koukussa urheiluun ja siitä tulevaa mielihyvää. Enemmän on ollut parempi melkein motto koko elämän ajan. Mutta pikkuhiljaa muutama vuosi sitten, tai onko siitä jo kymmenkunta vuotta, niin lääkäri sanoi, että otapa iisimmin ja kuuntele kehoa ja parasta ennen päivämäärä kehossa on mennyt jo ajat sitten. Että rupea elämään sen mukaan, mutta jostain syystä aivot ei ole sitä ymmärtänyt, vaan on vaan halunnut vetää vieläkin samaa mallia. Ja sitten on tullut, että kehossa on ruvennut paikat pettämään, että se on ottanut itse sitä breikkiä ja huillia. On ollut takareiden leikkausta, selkeä ja olkapää viimeisenä. Niin on ollut pakko ruveta miettimään, että miten voisin palautua paremmin, miten voisin nukkua paremmin, miten voisin elää semmoista elämää, mihin on vielä mahdollisuus ja ei olisi niin paljon kipuja ja pystyisi niin heräämään levänneenä. Sen takia on perustettu Keho-Up ja siihen on nyt tueksi otettu nämä laitteet, on punavalolaite, ylihappilaite ja huippukylmä. Huippukylmän tehon me huomasin oikein erityisesti itse, kun oli olkapääleikkauksesta kesäkuussa niin toipumassa ja tikit saatiin pois, niin millä särkylääkkeellä ei särky lähtenyt, mutta kylmäkaapin jälkeen niin kivut hävisi 4-6 tuntia. Eli mulle on ollut apua. Mä nukun paremmin ja koen itteni olevan paremmassa kunnossa, niin suosittelen testaamaan sinuukin. Tule ja testaa nämä laitteet.